kansalaisaloite. Edustajille ovat saapuneet edustajille jaetussa luettelossa mainitut vastaukset kirjallisiin kysymyksiin. Ainoa käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen ensimmäinen asia. Keskustelu asiasta päättyi 11. joulukuuta pidetyssä täysistunnossa. Keskustelussa on edustaja Soini, edustaja Lindströmin kannattamana, edustaja Sipilä, edustaja Kalmarin kannattamana, edustaja Yrttiaho, edustaja Mustajärven kannattamana tehneet ehdotukset epäluottamuslauseen antamisesta valtioneuvostolle. Ehdotukset on monistettuina jaettu edustajille. Under debatten har ledamot Timo Soini, understödd av ledamot Jari Lindström, ledamot Juha Sipilä, understödd av ledamot Anne Kalmari och ledamot Jyrki Yrttiaho, understödd av ledamot Markus Mustajärvi, väckt förslag om misstroende mot statsrådet. Förslagen har delats ut till ledamöterna. Ehdotuksista on näin ollen äänestettävä. Ehdotan meneteltäväksi seuraavasti. Ensin äänestetään edustaja Sipilän ehdotuksesta edustaja Yrttiahon ehdotusta vastaan. Tämän jälkeen voittaneesta ehdotuksesta edustaja Soinin ehdotusta vastaan. Ja lopuksi siitä, nauttiiko valtioneuvosto eduskunnan luottamusta. Äänestysjärjestys hyväksyttäneen. Hyväksytään. Ensin edustaja Sipilän ehdotus vastaan edustaja Yrttiahon ehdotus. Edustaja Sipilän ehdotus jaa. Edustaja Yrttiahon ehdotus ei. Pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu. ...129 jaa ääntä, 39 ei ääntä, 4 tyhjää, poissa 27. Eduskunta on tässä äänestyksessä hyväksynyt edustaja Sipilän ehdotuksen. Seuraavaksi edustaja Soinin ehdotus vastaan edustaja Sipilän ehdotus. Edustaja Soinin ehdotus jaa, edustaja Sipilän ehdotus ei. Pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 135 jaa ääntä, 35 ei ääntä, 1 tyhjä, poissa 28. Eduskunta on tässä äänestyksessä hyväksynyt edustaja Soinin ehdotuksen. Joka nyt katsoo valtioneuvoston nauttivan eduskunnan luottamusta, äänestää jaa. Jos ei voittaa, on edustaja Soinin ehdotus hyväksytty ja eduskunta on antanut epäluottamuslauseen valtioneuvostolle. Pyydän vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 102 jaa ääntä, 70 ei ääntä, poissa 27. Eduskunta on päättänyt, että valtioneuvosto nauttii eduskunnan luottamusta. Asian käsittely on päättynyt. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen toinen asia. Käsittelyn pohjana on hallintovaliokunnan mietintö 23. Yleiskeskustelu asiasta päättyi 12. joulukuuta pidetyssä täysistunnossa. Nyt käsitellään muutosehdotukset. Ensimmäinen lakiehdotus, toinen pykälä. Edustaja Hongisto. Vastalauseen mukaisen pykälän muutosesityksen. Edustaja Halla-aho. Herra puhemies, kannatan esitystä. On tehty mietinnöstä poikkeava ehdotus, joudumme äänestämään. Mietintö jaa, edustaja Hongiston ehdotus ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 127 jaa ääntä, 39 ei ääntä, poissa 33. Eduskunta on hyväksynyt tässä mietinnön mukaisen kannan. 19. pykälä. Edustaja Hongisto. Vastalauseen mukaisen pykälän muutosesityksen. Edustaja Hautaho. Arvoisa herra Halla-aho, anteeksi. Arvoisa herra puhemies, kannatan edustaja Hongiston esitystä. On tehty mietinnöstä poikkeava ehdotus, joten joudumme äänestämään. Mietintö jaa, edustaja Hongiston ehdotus ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 132 jaa ääntä, 38 ei ääntä, poissa 29. Eduskunta on tässä hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Eduskunta hyväksyy lakiehdotusten sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotusten ensimmäinen käsittely on päättynyt. Toisen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen kolmas asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotukset, joiden sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu, edustaja Kataja.
Arvoisa puhemies, nyt käsitellään hallituksen esitystä eduskunnalle laiksi tuloverolain elinkeinotulon verottamisesta annetun lain ja eräiden muiden siihen liittyvien lakien uudistamisesta. Eli kyse on yhteisö- ja osinkoverouudistuksesta, johon kuuluvat muun muassa osuuskuntien verotusta ja edustuskulujen verovähennysoikeutta koskevat asiat. Tästä käytiin toissa yönä hieman puolin yön jälkeen erittäin perusteellinen debatti täällä salissa, mutta aivan kaikki eivät silloin saliin päässeet, joten hyvä, että nyt pystymme käymään tätä keskustelua päiväsaikaan. Tällä esityksellä hallitus pyrkii siis vahvistamaan suomalaista työllisyyttä, keräämään Suomeen investointeja ja eri tavoin tukemaan suomalaista talouskasvua, joka on perusta sille, että pystymme kääntämään meidän velkaantumiskehityksemme oikealle uralle. Tässä esityksessä on mukana myös osuuskuntien verotusta koskeva muutos, mutta valtiovarainvaliokunnan verojaostossa katsoimme, että nämä ehdotukset ovat tulleet eduskuntaan aivan liian myöhään, aivan liian keskeneräisinä ja osin epäoikeudenmukaisina ja verosuunnitteluille alttiina, jotta olisimme voineet nämä esitykset viedä eteenpäin. Siksi esitämme, että tältä osin hallituksen esittämät osuuskuntaverouudistukset hylätään ja asiaan palataan keväällä koko osuuskuntaverotuksen uudistusta koskien. Tästä esitämme erikseen pontta. Yhteisöveroalennuksen pointti on siis se, että yhtiöt saisivat entistä enemmän omia pääomia tulorahoitusta, jotta voivat investoida ja työllistää nimenomaan Suomessa. Toisesta päästä, kun yhtiön omistajille maksetaan voittoja, niin näitä voittoja sitten verotetaan hieman entistä ankarammin, eli kyse on rakenneuudistuksesta. Pörssisijoittajan kannalta olennaista on, että kokonaisveroaste säilyy samanlaisena kuin tähän asti, mutta yhtiöllä on parempi kyky toisaalta sijoittaa omia varojaan tuottaviin investointeihin ja työllisyyteen ja toisaalta jakaa enemmän osinkoa. Listaamattomien yhtiöiden osalta luodaan nyt pysyvä kasvukannuste yrityksille ja kaiken kaikkiaan tämä esitys tuo meidän elinkeinoelämämme työllistäville suomalaisille yrityksille 600 miljoonan euron vuotuisen stimulaation nimenomaan aktiivisen yritystoiminnan hyväksi. Näin suurta kasvupanostusta ei ole nähty sitten sen jälkeen, kun edellinen hallitus päätti poistaa yritysten Kela-maksun perussuomalaisten vastustuksesta huolimatta. Valiokunta pitää näitä perusteita järkevinä. Edustuskulujen verovähennysoikeuden osalta on todettava, että valmistelu ei ollut aivan optimaalista ja verotuottoarvioitakin on kovin kritisoitu. Toivottavasti Lapin matkailu tai festivaalit, kuten Pori Jazz, eivät tästä liioin kärsi. Valiokunta hyväksyy tältä osin ehdotuksen vain siksi, koska se on osa tätä käsiteltävää kokonaisuutta ja sen irrottaminen tässä vaiheessa olisi hallituksen laajapohjaisuudesta johtuen ollut käytännössä mahdotonta. Tällaiset uudistukset eivät kuitenkaan ole missään linjassa
sen kanssa, että meillä on pyritty tiiviiseen veropohjaan rakentuvaan verojärjestelmään. Tällaisia poikkeuksia, joissa aitoja elinkeinotoiminnan kuluja ei saa vähentää, ja toisaalta sellaisia poikkeuksia, joissa annetaan ylimääräisiä vähennyksiä, ei pitäisi enää missään nimessä luoda. Arvoisa puhemies, tässä tehdään jälleen historiaa. Hallitus on yksimielisesti esittänyt, että suomalaiset yritykset halutaan pitää Suomessa. Suomi on houkutteleva investointikohde myös tulevaisuudessa tänne ulkomailta tuleville yrityksille. Ja tällä työllisyys- ja investointilisäyksellä pyritään nimenomaan siihen, että suomalaiset hyvinvointipalvelut voidaan turvata meille kaikille suomalaisille myös tulevaisuudessa. Käyttääkö edustaja Lintilä puheenvuoron paikalta vai täältä pöntöstä? Herra puhemies, paikalta. Olkaa hyvä. Herra puhemies, valittelen tosiaan sitä, että tästä ehkä vuoden merkittävimmästä veropaketista keskustelu käytiin 01.02 yöllä. Tämä olisi ansainnut paremmankin keskustelupaikan, ja tietysti tämä nytkin aika lyhyeksi jää tämä keskustelu. Täytyy sanoa sen verran tästä hallituksen esityksestä, yhteisöveron alentaminen on tietysti kokonaisuutena ihan hyvä ruiske, mutta se olisi pystytty keskustan vastalauseen mukaan jaksottamaan kahdelle eri vuodelle. Silloin viesti olisi ollut sama, mutta me olisi pystytty vapauttamaan rahaa merkittävimpiin tällä hetkellä yhteiskunnallisesti tärkeisiin asioihin. Se, mikä vaikutus tällä yritysveropaketin kokonaisuudella on, niin tämähän lisää tuloeroja. Jos olisi otettu pelkkä osinkoverouudistus, se olisi pienentänyt tuloeroja, mutta kun siihen yhdistetään yhteisöveron alentaminen, niin tuloerot selkeästi kasvavat. Se, että tämä kohtelee myös henkilöyhtiöitä sitten eriarvoisesti, siihen keskustalla oli oma vastalauseensa, eli se, että yrittäjille, ammatinharjoittajille olisi tullut tämä 5% huojennus, mutta se täällä ensimmäisessä käsittelyssä kaatui. Me esitimme myös, että meillä edustuskulut olisivat edelleen verovähennyskelpoisia muilta osilta kuin alkoholin osalta. On aivan selvää, että tällä tulee olevan työllisyyttä heikentävä vaikutus, ja varsinkin Lapin matkailu tulee tästä kärsimään. Kaikkinensa pelkään, että tämä hallituksen esitys ei tule tuomaan niitä taloudellisia myönteisiä signaaleja, joita tällä hetkellä olisi tarvittu, ja olen hyvin vakuuttunut siitä, että keskustan vastalause olisi kokonaisuutena ollut tähän tilanteeseen huomattavasti paremmin kasvua ja työllisyyttä tukeva. Ja vastauspuheenvuoro, edustaja Kataja. Arvoisa puhemies, edustaja Lintilä kritisoi tätä esitystä erityisesti pienyritysten kannalta. On kuitenkin syytä todeta, että tämä yhteisöveroalennus koskee täsmälleen samalla tavalla pieniä osakeyhtiöitä kuin isojakin osakeyhtiöitä. Mitä sitten tulee henkilöyhtiöihin, niin tällä hetkellä henkilöyhtiöiden verotus on pääsääntöisesti, voi sanoa, 90% kevyempää kuin osakeyhtiöiden verotus, joten tältä osin ongelmaa ei pitäisi olla tälläkään hetkellä eikä myös tulevaisuudessa. Tämä hallitus on päättänyt keventää henkilöyhtiöiden verotusta keventämällä ansiotulojen verotusta ensi vuoden alusta alkaen. Erityisesti pienituloisten pienyrittäjien henkilöyhtiöiden kautta verotus kevenee, kun perustulovähennystä ja työtulovähennystä kevennetään. Vastauspuheenvuoro, edustaja Zyskowicz. Edustaja Lintilä esitteli täällä keskustan ajatuksen siitä, että tämä yhteisöveroalennus olisi jaksotettu kahdelle vuodelle, ja vastaavasti säästyvät varat yli 400 miljoonaa euroa olisi käytetty muihin hyviin tarkoituksiin ensi vuonna. No jos ajatellaan, että näin olisi tehty ja ensi vuonna olisi tämä 400 miljoonaa käytetty keskustan täällä usein esittämiin hyviin tarkoitukseen, kuten vaikka puuenergian käytön edistämiseen ja vaikka tukiaisiin maksettavaksi tulonsiirtoina esimerkiksi pienimpiä äitiyspäivärahoja korottamalla,
niin nyt on pakko kysyä edustaja Lintilältä, että mitä sitten vuoden päästä olisi tehty, eli kun olisi tullut voimaan tämä jälkimmäinenkin puolikas tästä alennuksesta, eli se 400 miljoonaa olisi sitten yhteisöveroalennukseen mennyt vuoden päästä, niin mitä näille tulonsiirroille olisi tehty ja näille hyville asioille, mitä te olette 400 miljoonaa käyttänyt, olisiko ne sitten lakkautettu ja todettu, että nämä korotukset oli nyt vuoden voimassa? Vastauspuheenvuoro, edustaja Sasi. Edustaja Lintilälle on todettava, että tässä on kaksi elementtiä, veroprosentin alentaminen, mutta myöskin pohjan laajentaminen. Ja onko keskustamalli se, että pohja oltaisiin laajennettu jo ensi vuoden alusta, mutta prosentti olisi budjettu vasta 22. Sehän olisi ollut kova isku yrityksille. Ja yrittäjille. Ja kaiken kaikkiaan täytyy sanoa, että on helpompi tehdä tämä yhdellä kertaa. Sitten kun Lintilä sanoi, että olisi pitänyt käyttää muihin hyviin tarkoituksiin, valtio velkaantuu tällä hetkellä niin paljon, että eikö olisi ollut parempi se, että oltaisiin käytetty säästöön ne rahat. Ja tämä vaan antaa huonon kuvan, tai huolestuttavan kuvan keskustan linjauksesta, että kaikki raha, mitä vaan voidaan saada irti, täytyy käyttää johonkin muuhun. Ja vaikka sitä käyttäisiin elinkeinoelämän tukemiseen, se tarkoittaa sitä, että hyvät yritykset kärsivät, koska ne eivät saa verokevennystä, mutta ne, joilla on vaikeuksia, niin niitä tuetaan. Ja kyllä elinkeinopolitiikassa lähtökohtana pitäisi olla se, että yrityksessä luodaan hyvät toimintaedellytykset ja kannustaan sillä tavalla yrittämään. Ja jos joku yritys ei menesty, niin sitä ei tuilla ikuisesti kyetä pitämään pystyssä. Lopuksi täytyy sanoa, että tämä on sillä tavalla merkittävä muutos. Nyt vihdoinkin vuoden 2007 jälkeen ensimmäistä kertaa veropohjaa laajennetaan ja prosenttia alennetaan ja veropolitiikan linja muuttuu. Ja vastauspuheenvuoro edustaja Heinonen. Arvoisa puhemies, tässä esityksessä on paljon hyviä toimenpiteitä, panostuksia kasvuun ja työpaikkojen luomiseen. Niitä pitää ehdottomasti tukea, mutta toki liityn siihen joukkoon, joka tätä yritysten edustuskulujen vähennystä kritisoi. Ja vaikka täällä todetaan, että se toisi verotuottoa noin 38 miljoonaa euroa, niin pahaa pelkään, että tämä kääntyy toisinpäin. Ja näin on myös osoitettu, eli todennäköistä on, että tämä muutos tulee aiheuttamaan tappiota. Ja pitää olla huolissaan myös siitä, että aika monet näistä kohteista toimivat merkittävällä osalla myös perheiden ja muiden matkailukohteina. Ja voi olla niin, että kun nyt sieltä poistuu tämä yritysosuus, niin saa nähdä, pystyvätkö nämä paikat jatkamaan lainkaan tulevaisuudessa. Eli tästä voi tulla vielä huomattavasti isompi haitta. Vastauspuheenvuoro edustaja Paatero. Puhemies, syy yhteisöveron näin raju alennukseen on se, että luotetaan työllisyyden ja investointien lisääntymiseen. Ja olen sitä mieltä ja sanonut sen useamman kerran, että haluan tästä myös tiukan seurannan, että miten yritykset sitten käyttäytyvät. Mutta peruste tähän, että näin on voitu tehdä, on sitten tasata veropohjaa. Ja sen, siitä syystä, vaikka joillekin tuntuu ehkä hieman hassulta vuosi sitten päätettyjä vähennyksiä nyt jo lopettaa tai aikaistaa niiden aikaa, mutta peruste on sama. Samaten tähän liittyen tähän edustuskuluvähennyksiin, että en usko, että jos yritykset saavat tämän yhteisöveron alennuksen, ne suuret yritykset, jotka näitä käyttävät, että heidän taloutensa kaatuisi siihen, eikä olisi enää mahdollisuutta hoitaa sitten vieraiden kestitystä valtion tuella näin ollen. Ja vastauspuheenvuoro edustaja Lintilä. Arvoisa herra puhemies, tämä keskustelu taitaa olla tyyppiesimerkki siitä, kuinka kun yksi lähtee johdattaan keskustelua, niin kaikki menee väärään suuntaan perässä. Tässähän nimittäin ei ole tästä veropaketista kyse, vaan koulutusvähennyksestä, mutta koska verojaoston puheenjohtaja aloitti tämän, niin me sujuvasti tulemme tietysti mukana. Edustaja Syskovitsin kysymykseen, me olisimme voineet jättää esimerkiksi lainanottoa pienemmälle tämän verran mitäys, tai kohdentaa sitä joihinkin tarkoituksiin. Nythän tässä osinkoveromallissa, koska siinä ei tullut siirtymää, tulee tapahtua niin, että se tulee olemaan erittäin edullinen isoille osingoille ja tulee huomattavasti kiristämään pienimpiä keskisuuria osinkoja. Eli kyllä tämä on yrittäjille erittäin huono ja tämä tulee rokottamaan vahvasti pieniä yrityksiä, eikä tällä ole kyllä kannustavuustekijä ainakaan ensi vuodella. Huomaan, että edustaja Lintilä on harvinaisen oikeassa, kun hän toteaa, että kaikki käytetyt puheenvuorot tätä ennen ovat koskeneet muita asioita kuin nyt käsittelyssä olevaa asiaa. Tämän asian käsittely keskeytetään. Tämän jälkeen
kohdat 4-16 poistetaan listalta. Ja tämän jälkeen pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 17. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan pöydälle tänään pidettävään toiseen täysistuntoon. Tämä hyväksytään. Samoin menetellään päiväjärjestyksen 18. ja 19. asian osalta. Eduskunnan seuraava täysistunto on tänään perjantaina 13. joulukuuta kello 15. Tämä istunto on päättynyt.